Hei, kuulit sä yhtään mitä mä sanoin? No en kuullut. Voisitko toistaa? Moi, mun nimi on Liisa ja mun väri ruudulla on oranssi. Moi, mä olen Viivi ja mun väri on vihreä tällä ruudulla. Mitä sä sanoit äsken, Liisa? No siis, mä vaan kysyin sulta, että harrastatko sä paljon liikuntaa? No, mä en harrastanut ennen, mutta nykyään mä harrastan aika paljon liikuntaa. Entä sä? No, mä haluaisin harrastaa paljon ja mä tykkään käydä salilla, mutta mä olen tosi laiska. Niin viime aikoina olen käynyt aika vähän, mutta yritän parhaani. Mutta mä kysyin sen takia, koska lehdissä on kirjoitettu, että suomalaiset liikkuu liian vähän. Suomessa ei harrasteta tarpeeksi liikuntaa. Oot sä kuullut tästä? Joo, kyllä mä oon kuullut. Siitä on kirjoitettu aika paljon uutisissa. Mä oon nähnyt aika monta uutista tästä aiheesta, että koululaiset ei liiku tarpeeksi ja myös vanhoilla ihmisillä on terveysongelmia enemmän, koska ne ei liiku. Hei, sähän tiedät tästä enemmän kuin mä. No en kai. No mitä sä aattelet? Mä oon miettinyt tätä paljon, mutta mitä sä aattelet, että mistä se johtuu? Miksi ihmiset ei liiku tarpeeksi täällä? No kyllähän se ensimmäinen ajatus on kännykkä, tietokone, sosiaalinen media, pelit, kaikki tää. Että ennen ehkä oli helpompaa lähteä tekemään jotain, tiedätkö? Tekemään jotain. Tien. Että nyt mä oon vaan sohvalla niin helposti ja selaan somea, eli sosiaalista mediaa. Mä oon Instagramissa tai jotain. Niinpä. Joo, se vie tosi paljon aikaa. Mä oon tehnyt niin, että mä oon yrittänyt oikein minimoida mun somen käytön. Ja täytyy sanoa, että musta se on ollut tosi hyvä. Jep. Ikinä ei ajattele päivän päätteeksi, että voi harmi, kun en selannut tarpeeksi Instaa tänään. Niinpä. Mä oon yrittänyt tehdä silleen, että meillä on WhatsApp-ryhmä. Meillä on ryhmä mun kaverien kanssa ja me yritetään mennä yhdessä liikkumaan. Esimerkiksi me ollaan käyty uimassa yhdessä, että joku sanoo moi, kuka pääsee tänään uimaan, tai hei, voidaanko mennä perjantaina uimaan, tai jotain. Ja sitten meillä on myös jooga, sellainen harrastus, että kysytään, mennäänkö joogaan sunnuntaina. Siis superkivalta kuulostaa. Montako teitä on siinä ryhmässä? No meitä on ehkä sellainen yhteensä, en mä tiedä, ehkä 5 tai 6 ihmistä, joita mä voin kysyä, että haluatko lähteä uimaan. Se on jo iso porukka. Mulla on salikaveri ja mun puoliso on periaatteessa myös mun salikaveri. Niin mua kyllä motivoi paljon enemmän lähteä, jos joku menee mun kaa. Se on niin tylsää yksin. Niinpä. Oikeastaan seuraavaksi mä olisin kysynyt sulta, että miten sä ajattelet, että ton vois ratkaista. Ja mun mielestä sulla on tossa tosi hyvää niin kuin ajatusta, koska mua ainakin motivoi just toi sosiaalisuus. Että se ei ole jotain yksinäistä pakkopullaa, mun opiskelijoiden lempisana, vaan se on hauskaa, se on yhdessä tekemistä. Okei, Viivi, miten sä selittäisit sanan pakkopulla? Okei, no mä lähtisin siitä, että tässä on 2 sanaa, pakko ja pulla. Ja varmasti kaikille on tuttu, on pakko tehdä jotain, eli täytyy tehdä jotain. Ja sitten pulla. Pulla on makea, leivonnainen, herkullinen ruoka. Ja sitten sun on pakko syödä pullaa. Niin sehän on kamala asia. Ei ole hauskaa yhtään, jos sun on pakko syödä jotain. Niin jos joku asia on pakko pullaa, niin se on tylsää ja sitä on pakko tehdä. Oliko tää hyvä selitys, Liisa?
Ymmärsitkö sä? Mun mielestä se oli tosi hyvä selitys. Ehkä vois lisätä, että pullahan on siis tosi hyvää ja kivaa. Ja mä oon iloinen, jos mä saan syödä pullaa. Mutta jos mun on pakko syödä vaikka 10 pullaa, niin sittenhän se ei ole enää kivaa eikä hyvää. Jep. Että asiat muuttuu ikäviksi, jos on pakko. Jep. Ja sama juttu liikunnan kanssa, että jos sun on pakko liikkua, niin siitä tulee tylsää. Et kyllä liikunnassa täytyy olla hauskuus mukana. Täytyy olla hauskaa, kun liikkuu. Ja se on mun mielestä ratkaisu tähän ongelmaan, että miksi ihmiset liikkuu liian vähän. Sen täytyisi olla hauskaa. No niinpä, sä oot niin oikeassa. No entä sä? Mitä sä ajattelet? Miten sun mielestä ihmiset saa liikkumaan enemmän? Jätä meille kommentti tai tägää meidät #kuulitsä. Moi moi! Moikka!